Okei, moi vaan kaikki. Moi. Mä ajattelin tänään, että me puhutaan niinku siitä, että kuinka ihmiset tai lapset, varsinkin lapset, on muuttunut ja miten ne nykyään tekee päivisin. Ja sit mitä me tehtiin, kun me oltiin pieniä ja iloisia, ihania lapsia. Niin, eli siis, niin, kun maailma on muuttunut tosi paljon, mutta tässä on teille nyt pieni Havainnollistus asiasta. Joo, just niin. Just niin. Kivi, paperi, sakset. Mä voin. Kalle voi taas Ok. Kivi, paperi, sakset. Kivi, paperi, sakset. Mä voin. Kivi, paperi, sakset. Ja siivoat pelin. Joo, eli siis siinä oli toi pieni havainnollistaminen siitä, mitä me ollaan tehty, koska ei lapset enää, no okei, toi oli ehkä vähän huono, mutta kun lapset ei enää leiki tai ne on aina vaan, niin. Mut siis kun me oltiin pieniä, niin me leikittiin ulkona ja niinku. No siis kun me ollaan oltu pienessä kyläkoulussa ja siis siellä oli niinku, se oli meidän unelma, kun me päästiin takapihalle, missä oli siis metsää ja kiviä, leikkimään rakentamaan majoja. Ja niinku se oli siistiä. Niin, ja siis kun mä olin ekalla, kaikilla, myös kutosluokkalaisilla, kaikki rakensi sinne majan ja oli kauppa. Ja sit me myytiin siellä kaikki niinku jotain, en mä tiedä, jotain lehtinyyttejä, missä oli sisällä joku kivi, niin oli jotain pussukoita, jotain hienoa. Ja me maksettiin kepeillä ja isot kepit oli enemmän ja pienet kepit vähemmän ja tälleen. Mut kun mä olin kutosella, niin kaikki ekaluokkalaiset, ne roikku meissä. Siis ne roikku mun käsistä, mua ärsytti, se oli kauheeta. Siis joo, ei mekään enää silloin leikitty siellä. Mut ne ekaluokkalaiset, siis ne vaan niinku. Siis ne kirjaimellisesti roikku. Siis me oltiin niiden kummeja ja me välitettiin toki niistä ja tälleen, ne oli ihan kivoja. Mut sit kun se menee yli, niin se menee yli. Siis jos joka värkkeudet juoksee pakoon, ettei ne raahaa sua jonnekin niinku piirin keskelle seisomaan. Niin. Ja sit niinku vapaa-ajalla me aina niinku käveltiin jonkun kaverin luokse, koputettiin oveen ja kysyttiin, onko se edes kotona tai haluatko se lähteä ulos tai jotain. Ei nykyään enää oo niin. Niin, kun me nähtiin, niin sit se oli niinku hauskaa. Se oli semmos niinku, et oli kivaa. Nykyään kun ne näkee, niin saman tien joku kaivaa taskustaan puhelimen ja alkaa näprää sitä ja näyttää, että kato, mä pääsin Candy Crush Saagan tason läpi. Millä tasolla sä oot? Niin ja sitten niinku. Mulla ei nyt sanallista. Niinku kun me oltiin yhdessä, niin me niinku vaihdettiin koko päivän kuulumista. Ei se ole enää niinku nykyään ne aina silleen, että syön. Min vissaan XDDD. Niin. Hei, oota, mä chattään sulle. Joo. Siis kato millaisen kuvan täällä Instagramiin. Vähänkö noloo? Älä. Siis mitä kehtoo? No en tiedä. Siis sen naama näytti tolta. Niinku, come on. Onks muuten käynyt Facebookissa jo? En mä nyt oo vielä ehtinyt, kun mulla on nyt Samin kanssa tässä nyt vähän juttu. Onks siellä jotain juttua? No ei meillä oikeesti oo. Aa. Tai no ehkä vähän. Käy kirjoittaa sen seinälle jotain kivaa. En mä Tai viitsi. laitetaanko semmoset, jos 10 tykkää, niin kirjoitan Samin seinälle jotain kivaa. Joo. Joo. Mä laitan sulla se. Joo, laita, mä voin se tykkää. Niin sit sä ehkä pääst laittaa se. Eli tossa oli nyt toi havainnollistava toinen esimerkki siitä, että millaisia lapset on nykyään, niin puhelimet. Siis nykyään eskasilaisilla on älypuhelimet. Mä olin 3, kun mä sain tän. Niin ja siis mä sain 1 puhelimen ja mä sain sen sitä varten, että mä voin joka aamu
kello 8 soittaa mun äitille, että mä lähden kouluun, ja kello 1 soittaa, että mä tulin koulusta. Ja sen aikaa se oli vaan poissa, en mä tehnyt sillä mitään muuta. Niin, en mäkään niinku... Siis tässä oli yksi peli. Yksi peli! Mä pelasin ehkä kerran päivässä, jos sitäkään. Ja sekin oli joskus, kun oli tylsää jossain taksimatkalla ehkä. Kun mä istuin jonkin aikaa yksin siellä, koska mut vietiin yleensä viimeisenä. Ja niin, sit me illat Niin, sit oli... Ala-asteella oli aina se Nuori Suomi liikkeelle se joku... Mikäli ja missä kerätään niitä rakseja. Se oli siisti. Niin mulla oli ainakin siellä tosi paljon niitä rakseja. Nyt kun katsoo, niin ei mun pikkusiskolla ole läheskään niin paljon, mitä mulla oli joskus. Niin, tai sit jos niillä on, niin sit ne menee niin yli, että se näkee, että ne on vaan vedellyt niitä rakseja sinne. Niin, että se ei oikeesti totta. Se niinku on vaan tuommoista. Siis oikeesti mun mielestä on aika kauheeta, että sä oot jossain kavereitten kanssa. Tai siis sä menet vaikka yksin johonkin kahvilaan, sit sä näet, että siellä on jotain... joku kaveriporukka. Ja kaikki näpärää puhelin tälleen, kukaan ei puhu mitään. Onko se nykyään sitä, että vietetään aikaa kavereiden kanssa ja pidetään hauskaa? Ei mun mielestä. Ei munkaan mielestä. Siis niinku sen ymmärtää, että jos sä saat jonkun viestin, niinku suht tärkeä viesti, niin sä vastaat siihen. Mut sen jälkeen sä vaan laitat yksinkertaisesti sen puhelimen pois. Etkä jatka sitä, että no viedäänpä tässä nyt pari tasoa läpi tätä peliä ja sitten vähän chattään tuolle. Ja niin oliks sulla jotain asiaa? Ei se vaan mene niin. Siis herätys oikeesti. Ei se vaan voi mennä niin. Jos sä näet kavereita, sun pitää hauskaa niitä kanssa, tehdä jotain, liikkuu, kävellä, tehdä jotain. Ei sun välttämättä ei sen tarvi olla liikuntaa, mutta et sä voi vaan pelaa. Oikeesti. Niin et sä voit pelata sit, kun sä oot kotona yksin, et silloin, kun siinä on joku kaveri. Ja kaikista ärsyttävämpi on ne tilanteet, kun toinen niistä kavereista on puhelimella, ja se toinen sille tyyliin oo semmoista puhelinta, millä olla, ja sit se vaan istuu siinä vieressä silleen, no. Niin, mä oon tässä miettinyt, että nyt kun mä istun vaikka bussissa joskus, niin siellä on niitä pikkulapsia, joilla on joku S3, sitten ne pelaa siinä. Ne on about tokaluokkalaisia. Mulla on iPhone 4. Ja mä sain sen niinku, oisko 7, varmaan 7. Niin oikeesti. Ei näin. Ei näin. Ja siis mulla on pikkusisko, joka on ekalla, ja sillä on siis joku niinku tämän tyylinen kännykkä, siinä on kamera ja tälleen. Se on semmonen nykyaikainen kumminkin, mutta kumminkin näppäimistö ja tämmöset. Ja sillä on pari kaveria, jolla on just yhdellä on iPhone ja yhdellä on joku Nokia Lumia. Ja niinku, mihin ekaluokkalainen tarvitsee semmoista puhelinta? Että mitä ne vanhemmat ajattelee, kun ne ostaa sille sen puhelimen? Siinä samalla niinku ne epätoivoisesti yrittää saada sitä vaikka ulos leikkimään, niin miksi se menis ulos, kun sillä on puhelin? Et miksi ne ostaa sen puhelimen sille, kun ei se tee sillä mitään? Joo, mutta ei meillä varmaan tästä tän enempää, joten nähdään ensi videossa. Hei hei!